4.4.24 Pielisjärven pitäjässä. Minulla oli yksi sisko ja 4 veljeä. Vanhin veli meni talvisodassa ja kaikilla on ammatit. Yksi on teknikko ja yksi on insinööri ja sisko on sairaanhoitaja ja vanhemmat oli opettajia Joensuussa. Kaikki lapset kävi Joensuussa koulut. Minä kävin sairaanhoitokoulu Kuopiossa. Vanhin veli mulla kaatui talvisodassa. Hän meni vapaaehtoisena, joutui kaukopartion joukkoihin ja Suomussalmella tuli hyökkäys ja heillä oli silloin lepotaukoja. Siinä se meni sitten, kun piti puolustaa tätä isänmaata. Ensiksi oli pikkulottana ja sitten kävi niin, että sitten esitti niin kesti, että kaikki, jotka haluaa, niin pääsee kurssille. No minä tietysti halusin, kun ne kurssit oli kesällä ja sitten lääkintäkurssit ja sitten sieltä kun tultiin, niin pantiin töihin, laitettiin sotasairaalaa, tehtiin lyseolle kirurginen osasto tyttölysyölle sisätauti. Meitä opetettiin esimerkiksi sitomaan peti ihan normaalia niin kuin sairaanhoitokoulussa. Niin, että se opetettiin petaukset ja sitten potilaiden vastaanotto, niiden auttaminen, treenattiin sitä nostamista ja se oli semmoista. Siinäkin oli, meitä oli 30 pikkulottaa. Kapuku oli ja merkki oli harmaa ja sitten kun oli juhlatilanne, niin kaulukseen pantiin valkoinen päälle ja se oli semmoista. Se oli oikein mukavaa aikaa. Kontiolahdella oli melkein joka kesäinen niin leiri. Siellä opetettiin sitoumista, potilaan käsittelyä, sitten urheiltiin, uitiin. Siellä oli ihan mukava juttu. Se oli viikko tai kaksi, toisen kerran oli 2 viikkoa ja toisen kerran 1 viikko. Pillit kun alkoi huutaa, niin mun kotona ei ollut, oli kellari. Että sinne voi mennä sirpalle suojaan, jos tulee pommitusta, mutta Joensuuhun ei päässyt paljon koskaan, koska lentokenttä oli Höytiäisellä ja siellä oli hävittäjät. Heti kun rajalta tuli tuo pommarit, niin hävittäjät oli ilmassa. Mun koti oli niin lähellä sitä sisätautityttölyysyötä, joka oli sisätautisairaalaan, niin minä pääsin sinne töihin. Etsimäksi sinne ja petattiin. Ja potilat pestiin, ketkä ei pystyneet kävelemään itse. Ja se oli sisätautipaikka. Ensiksi se oli siis kirurginen paikka. Ja kun muistan ikäni, kun sinne tuli yksi nuori lääkäri. Tai olihan se, koska se oli, sillä oli perhettä kotona, niin se sanoi hänkin, että täällä on ihan hänen tyttönsä ikäisiä. Niin, ja sitten oli sanonut että sille ylihoitajalle, että siirtäkää se Lotta, joka on siellä, niin sisätautisairaala, eikä että pois tältä kirurgiselta, kun 1-2 voi tulla hurahtaa, niin että koko käytävä oli täynnä baareja ja siinä oli. Sisko oli kans pikkulotta ja sotilaspoikia oli nämäkin, mutta ne oli sen verran nuoria, että niillä oli urheilua ja semmoista aseiden jonkinnäköistä käyttöä. Mikä menin kurssille sitten, sairaanhoitokurssille ja minähän olin hetkinen. Olin minä. Töissähän me jouduttiin olemaan. Lukukausia oli niin kuin kuukausi aina välillä ja sitten taas oltiin töissä. Ja 3. vuoden oppilaat, ne vastasivat melkein valmista hoitajaa. Ja
minä erikoistuin laboratoriohoitajaksi, että minä olin siellä sotkemassa niin pillien ja ottamassa verinäytteitä. Ja minähän menin sitten sairaanhoitokouluun. Minähän olin lääkintälotta vain silloin siellä. No se on hyvä aika. Siellä oli hyvät luennoitsijat ja kova komento. Oppilaskodissa asuttiin kaikki. Ilomantsissa siellä oli minun kurssitoveri ja se soitti, että heiltä on lähtenyt pois täältä ja täällä tulee paikka auki. Että haeppas tätä. Niin, minä hain sitten sitä ja kävin. Paavo Vartiovaara oli ylilääkärinä siellä ja siellä oli oikein hirveän hyvä komento ja hyvä oli kirurgikin. Kaikki oli niin säännösteltyä, että ne kun käytti, niin kyllä sillä pärjäsi. Ja sitten kun oli jossain tulemaan tuttavia maalla, niin sieltä sai käydä. Sitten soitti, meillä oli vähän sukulaisia, niin isä kävi siellä, niin sieltä sai sitten jotakin ylimääräistä voita ja munia. Ja minun isälläni oli perintönä niin leipomo, niin eihän meillä ollut leivästä kiinni ollenkaan.